Vielä Kirkka-musikaali ensi-illan jälkeistunnelmissa on täällä toinen pitkäaikainen fani tuolta Pohjanmaalta, Seija Panula. Kerrotko, miten sinun fanitus alkoi? No se alkoi sillä tavalla, että mä kuulin tämän Hetki lyö ja mä ihastuin siihen tosi paljon. Ja sitten mä ajattelin, että mun on pakko päästä kuuntelemaan sitä livenä. Mutta mä olin 14 ja meillä oli tiukka kuri, että jos ei ole käynyt rippikoulua, niin ei päästetty mihinkään tuommoiseen tanssipaikoille. No, kyllä mä menin. Jotain selitystä keksittiin, että päästiin katsoa. Eli tämä tapahtui jo siellä 60-luvulla? Kyllä, kyllä. No, muistatko ihan ensimmäisen kerran, kun näit Kirkan? No tiedätkö, en muista oikeastaan että ensimmäistä kertaa. Me käytiin pitkin Pohjanmaata maakuntaa, käytiin katsoa. Meitä oli semmoinen 5-7 tyttöä ja jostain syystä siinä ei ollut poikia. Niin käytiin useilla keikoilla, mutta sitten myöhemmin mä järkkäsin keikkoja, Kirkan keikkoja. Pääsitkö sillä lailla ihan Kirkan kanssa puheväleihin? No kyllä. Et mä olin SPRS Kauhajoella ja sitten diabetesyhdistyksessä, niin hyväntekeväisyyskonsertteja, mutta ei se tokikaan Kirkalle ollut hyväntekeväisyyskonsertti, mutta yhteistyötä. No minkälainen mies sieltä löytyi artistin takaa, kun pääsit häntä tilaille keikalle? No siis tosi sympaattinen, ystävällinen ja avoin. Lapsirakas, eli aina kun näkyy lapsia keikoilla, niin kyllä se huomioineen. Ja se mun mielestä oli ihailtavaa, että oli keikoilla sitten 2, no ei ikinä ollut niin, mutta 20, olisiko jossain huonossa vaiheessa ollut sillä tavalla, niin se esiintyi täysillä. Että oli sitten 200, 2000, niin ihan täysillä veti keikat. Että se ei aliarvioinut koskaan, että jos on vähän tai paljon keikoilla. Mä pyysin sua ottamaan muutamia kuvia tai muistoja mukaan, minkälaisia sinulla on. Tämä oli 73 Laihia Hulmilla ja tämä on ollut 70 Seinäjoella. Ja tämä on ollut joskus 80-luvulla keikan jälkeen Kauhajoilla. Ruokailtiin siellä ei ole takana, mutta ruokailtiin kotitalousopistolla silloisella, myöhemmin ammattikorkeakoulu, restonomiopintoja siellä opiskelivat. Okei. Pitkältä aikaa on sinullakin muistoja. Oletko ollut myös fanklubin jäsen sitten? Miten pitkään? Siis kyllä mä jossakin vaiheessa olin, mutta sitten kun oli oma perhe ja omat kuviot, niin en ole aktiivinen ollut siinä. Hyvä. Mitenkäs, mä ymmärsin, että sinulla oli tosiaan Kirkan puhelinnumero jo aika harvalla ollut. Pitääkö paikkansa? No kyllä. Eli justiin näistä keikka-asioista, mutta tietysti nämä managerit. Aluksi oli Timosen Sakari ja sitten myöhemmin Kahilaisen Seppo. Niin näiden kanssa sitten näitä keikkoja tietysti järjesteltiin. Mutta oot soitellutkin Kirkan kanssa? No kyllä, me ollaan jossakin vaiheessa soiteltu, kyllä. Hyvä. Onko sinulla jotain erityisiä Kirkan kappaleita, jotka on lähellä sydäntä? No tässä musikaalisesti tuli tämä rokki, eli ne kaikki rokkibiisit. Että täytyy sanoa, että mä en ole oppinut tanssimaan, kun silloin vaan rokattiin siellä. Laitettiin laukut keskelle lattiaa ja rokattiin. Niin, mutta tämä Hetki lyö, niin se on edelleenkin semmoinen koskettava kaikilla. Siis en kyllästy koskaan. Ja jos mä sinua pyydän kuvailemaan Kirkkaa ihan lyhyesti parilla sanalla, niin mitäs tulee mieleen? No tosi sympaattinen ja reilu, ystävällinen. Ja mitä tykkäsit Helsingin kaupunginteatterin Kirkka-musikaalista?
No kyllä se toinen nuoruusajat mieleen, että ne oli hyvin saanut tämän tunnelman sinne. Oli hyvä. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos.